Hyvää iltaa. Seuraa lahja-arvonta. Ensimmäiseksi arvomme Merjan lahjan saajan, joka on Miika. Seuraavaksi Raimon lahja, Elli. Mikä kenen lahja sitten? Ellin lahja. Ei kun Elli antaa lahjan Merjalle. Merjalle. Eli Raimo antaa Ellille. Joo. Mitä sun pitää sanoa? Pasi antaa lahjan Seijalle. Pitäisikö kirjoittaa? Ja kuka antaa? Jenni antaa lahjan Annille. Anni. Tuure nostaa viimeisen. Viimeisen, niin. Miika antaa lahjan Jasulle. Kuvassa Aulis Kerlander. Anni antaa lahjan Jennille. Tässä on tämmöinen lahjan vaihto. Ja Seija antaa lahjan Raimolle. Ja Jasu, hetkinen. Joo, Jasu antaa lahjan Pasille. Eikä ole loppujoita. Seuraavaksi arvomme lisänumerot. Eli virallinen valvoja kertaa. Merja antaa lahjan Miikalle, Raimo antaa lahjan Ellille, Elli antaa lahjan Merjalle, Pasi antaa lahjan Seijalle, Jenni antaa lahjan Annille, Miika antaa lahjan Jasulle, Anni antaa lahjan Jennille, Seija antaa lahjan Raimolle ja Jasu antaa lahjan Pasille.